Niin tässä on taas tällainen mökkitien korjaaminen osittain ja uuden rakentaminen. Täällä Mikkelissä Etelä-Savossa. Tässä on ylällä tällainen parkkipaikka. Täällä on vanhaa tietä, jota korjattiin sitten, joka menee tuonne mökille. Niin siinä on loppupätkässä sitten uutta osaa. Tästä lähtee tämä uusi osa, mitä rakensin. Oli tosi kallioista ja kivistä, että ei ollut maata millä rakentaa. Täällä tien alareunassa niin on kannot ja kaikki semmoset täytteenä ja sammal on laitettu päälle, niin ei ole ruman näköinen. Maisemoituu tosi hyvin tää tie. Näihin kalliokoperoihin piti rummut laittaa, että ne täytyi vedellä altaaksi. Tässä on tosiaan semmonen vanha mökki, johon aikoinaan ei ole teitä rakennettu. Uusi sukupolvi haluaa päästä lähelle ja pystyy remontteja ja tavaroita tuomaan. Tähän on rakennettu tämmönen kääntöpaikka, parkkipaikka tänne. Tuo iso kivikin, mikä tuolla nurkassa on, niin se oli täällä yläpuolella, niin irtos tästä kalliosta irti. Täällä on kallio koko ajan toisella puolella. Aika monta kuormaa mursketta joutuu ajamaan tähän tielle. Mutta uskoisin, että on aika huoltovapaa tie, jos ei nyt on veden valumisen kanssa ole mitään ongelmaa, mutta ei ainakaan upota. Tähän kumppanuusyrittäjä ajoi tämän murskeen. On sen verran lähellä, että kannattaa hyödyntää aina kun on semmoinen tilaisuus. Tässä oli tämmönen kalliopatti, jonka yli piti päästä. Nuo ei enää irtoa kaivinkoneella tosta. Siksi pitää näitä rumpuja laittaa, ettei tule niitä vesialtaita. No niin, tää oli tällainen. Minä lähden seuraavalle työmaalle.